Heini, meidän Turun seminaarissamme kerroit uudesta markkinakatsauksestamme valittuja paloja. Voisitko kiteyttää esimerkiksi transaktiomarkkinasta kertomasi? Totta kai. Eli transaktiomarkkinassa me ollaan nyt viime vuosina nähty tämä trendi, että markkinavolyymit on lisääntynyt merkittävästi. Ja viime vuonna päästiin ihan ennätyslukemiin yli 7 miljardin euron. Miten esimerkiksi täällä Turussa tilanne, onko täällä lisääntynyt markkina-aktiviteetti? Kyllä, eli Turku noudattaa tätä samaa trendiä ja itse asiassa Turku on ollut niin kuin mallioppilaana tässä, eli he triplas markkinavolyyminsa vuodesta 2015 vuoteen 2016. Miten sitten vuokramarkkinat? No vuokramarkkinassa niin me nähdään edelleen, että vuokralaiset hakee tämmöisiä niin kuin joustavia ja moderneja tilaratkaisuja hyvien liikenneyhteyksien ääreltä. Ja erityisesti nyt viime aikoina on noussut tämä kiinnostus terveestä sisäilmasta tärkeäksi kriteeriksi. Entä kiinteistöjen hinnat? No, kiinteistöjen hinnat on noussut samalla tavalla, kun nämä tuottovaatimukset on lähtenyt laskuun, niin sitä kautta sitten kiinteistöjen hinnat on lähtenyt nousuun.